Niin kuin Jumala voi näihin siemeniin laittaa semmoisen DNA sinusta, että mitä sinun elämässä tulisi tapahtua, niin Jumala oli päättänyt Johannes Kastajan etukäteen. Siellä sanotaan näin, Jesaja, monta sataa vuotta ennen Jeesuksen syntymää, lohduttakaa minun kansaani. Tai Johanneksen Kastajan syntymä. Puhukaa lempeästi Jerusalemissa, julistakaa sille sen vaivan aika on päättynyt. Sen syntivelka on sovitettu. Ja sitten kerrotaan, että huutavan ääni kuuluu, raivatkaa autiomaahan tie Herralle, tasoittakaa Arolle valtatie meidän Jumalalle. Tässä oli profeetia Johannes Kastajasta. Sama enkeli, joka puhui profeetta Danielille. Hän opasti, että milloin Messias olisi saapuva, antoi vuosiviikot ja antoi ymmärrykset. Se oli vielä 500 vuotta. Sen enkelin nimi oli enkeli Gabriel. Nyt tämä sama enkeli ilmestyy tälle Sakarian miehelle, papille. Hän on menossa synagogaan temppelijumalan palvelukseen, Abia-osaston, ja enkeli Gabriel ilmestyy hänelle. Ja enkeli Gabrielin sanoma on tämä. Sinun rukouksesi on kuultu, vaikka sen olet vaimosi on tullut iälliseksi, niin te synnytätte pojan, josta kerrotaan näin. Niiden päivien perästä Elisabet tuli raskaaksi ja pysytteli salassa 5 kuukautta. Mutta sitten kun oli 6. kuukausi, jälleen lähtee enkeli, ja sama enkeli, Gabriel, joka on satoja vuosia aikaisemmin ilmestynyt profeetoille, niin hän valvoo, että tämä sana, mikä Jumala on ilmoittanut, se toteutuu. Ja nyt hän tulee Nasaret-nimiseen kaupunkiin, neitsyjen nimi on Maria. Terve armoitettu, enkeli sanoi. Maria hämmentyy, ja älä pelkää, että sillä sinä olet saanut armon Jumala edessä. Katso, sinä tulet raskaaksi ja synnytät pojan, ja sille on annettava nimi Jeesus. Hän on suuri, korkeimman pojaksi kutsutaan, ja Herra Jumala antaa Daavidin isänsä valtaistuimen. Hän hallitsee kuninkaana Jaakobin sukua ikuisesti, eikä hänen valtakunnallaan loppua ole. Kuinka minä voin tapahtua, kun ei minä miehestä tiedä? Pyhä henki varjoaa sinut, tulee päällesi ja korkeimman voima, siksi myös pyhä, joka syntyy, kutsutaan Jumalan pojaksi. Myös sukulaisesi Elisabet odottaa poikaa vanhalla iällään. Hän, jota sanottiin hedelmättömäksi, on jo 6 kuukaudella. Silloin Maria sanoi, tapahtuko Herran minulle sinun sanasi mukaan, ja enkeli lähti hänen luotaan. Ja niin Maria lähti matkaan erääseen Juudan kaupunkiin. Hän meni Sakarian taloon ja tervehti, kun Elisabet kuuli Marian tervehdyksen. Hei, se sanoi. Hän huudatti kovalla, siunattu olet sinä, siunattu sin kohtusi hedelmä. Kuinka minulle tapahtuu? Samalla hetkellä, kun tervehdyksen ääni tuli korviin, lapsi hypähti riemusta. Autua se, joka uskoo, sillä mitä Herra on hänelle puhunut, on käyvä toteen. Ja Maria viipyi siellä 3 kuukautta, kunnes oli pojan synnyttämisen aika. Ja silloin nämä Elisabet ja nämä kyselee, kun se, että olisi pitänyt Sakaria olla se suvunimi, että mikä se nimi on, niin Sakarialle annettiin kynä ja hän kirjoittaa siihen Johannes, englanniksi Jon, suomeksi Johannes. Tämä Johannes-nimi on Suomessa kielletty, josta me tiedämme, että mikä aika tässä maailmassa on. Se on kielletty tämä Johannes-nimi. Minunkin nimeni toinen nimi on Johannes. Tuossa on valan Jumala, mitä Jumala oli valalla vannonut. Elisabetin nimi tarkoittaa, ja Jahve on muistanut, Jumala on muistanut. Kuluu 30 vuotta. Johannes Kastaja asuu tuolla erämaassa, ja hänhän olisi päässyt suoraan pappisuran ja uskonnollisen vallan huipulle. Hän olisi päässyt papin virkaan, rahalliseen palkkatyöhön ja tämmöiseen. Hän valitsi sen erämaan uran ja söi heinäsirkkoja, näitä heinäsirkkoja, joita tässä näet. Hän söi tällaista metsähunajaa, pukeutui, joutui vankilankin. Herodes heitätti hänet vankilaan. Ja tuonne mutta sitä ennen hän kerkesi kastaa Jeesuksen, noin 30-vuotiaana. Ja se oli hänen uran huipentuma, että hän sai olla Messiaan edeltäkävijä. Ja sitten kun hän oli siellä vankilassa, niin
hän siellä mietti, että olenkohan minä täyttänyt nyt sen kutsumukseni, sen siemenen, minkä Jumala, mikä hän oli saanut tehtäväksi. Niin Jeesus itse sanoi, että hän on vaimosta syntyneiden joukosta kaikkein suuri. Hänellä olisi ollut mahdollisuus päästä uskonnolliseen huipulle, mutta hän ei olisi voinut huutaa Israelin kansalle siellä Jordanilla, että tehkää parannus ja uskokaa ja kääntykää, tehkää parannuksen soveliaita hedelmiä. Hänen sanomansa ei olisi ollut niin terävä. Hän Herodeksellekin sanoi, että sä peet veljesvaimoa, jos tämä vankilakeikka tuli ja myöhemmin menetti päänsä. Jeesus syntyi ja Jeesus vei sen tehtävänsä, mikä hän oli, niin vei loppuun asti. Israeli sai kuulla evankeliumin. Monet Israelin kansasta kääntyivät Jumalan puoleen ja evankeliumi lähti liikkeelle ympäri maailmaa.